Vaasalainen jääurheiluseura Brand the Flyers on tehnyt keittokirjan. Anssi Marttisen haastattelussa Mika Keko. Radio Vaasa. Kaupungin sydämessä. Vaasalaisseura Brand the Flyers on julkaissut keittokirjan 21 miestä keittiössä ja Mika Keko on ollut kirjan niin sanottu päätoimittaja. Mika, mistä alkoi 21 miestä keittiössä projekti? Olemme viettämässä erään pelaajan tupaan tuliaisia ja siinä sitten perinteisesti saunottiin ja juotiin ja syötiin hyvin ja sitten sen hyvän aterian päälle sitten tietysti ruvettiin miettimään, että meillä on nämä 20 vuotta tulee seuralle täyteen, että voitaisiin tehdä jotain sen hyväksi, niin mehän tehdään keittokirja, mehän tehdään se kaksikielinen, mehän annetaan osa hyvän tekeväisyyteen ja no siinä sitten pyöriteltiin ja kaikilta kysyttiin, että mikä on mieliruoka ja no sit koitti maanantai ja osa oli tietysti unohtanut tämän loistavan idean ja ikäväksi niin muutama oli vielä maanantaina kiinnostunut ja siitä se sitten lähti, että aluksi ei ollut kyllä kaikki mukana, mutta niin kyllä se käännekohta oli sitten, kun saatiin 2 naista mukaan, eli tarvittiin 2 naista, että saatiin miesten keittokirja tehtyä, että layoutista vastaava Pia Nikkonen ja valokuvaaja Ansovi Berg tuli mukaan, niin sen jälkeen isot pyörät lähti pyörimään, että rouvat otti meidät helleän käsittelyyn, että aluksi vähän huoletti kuvat, että kuinka ujoista ja rumista miehistä saadaan hienoja kuvia, mutta huoli oli ihan tarpeeton, että valokuvaaja osasi kyllä tehdä meistä niin komeita ja itsevarmoja keittiön kasanovia. Lopuksi niin kaikki oli mukana, että kyllä tässä niin kuin pitkin talvea niin Puukopissa on puhuttu kyllä enemmän melkein kirjasta ja kuvista ja ruuista kuin tosiaan niin urheilusta, naisista ja väkijuomista. Että kyllä tämä on ollut niin kuin nyt niin kuin kaikkien projekti, että niin kuin tosi moni on tehnyt erilaisia juttuja, että osa on kääntänyt ruotsiksi näitä juttuja ja osa on kirjoittanut ja kaikki on ollut niin kuin mukana siinä oman tekstin kanssa. Ja sittenhän täällä on mukana näitä romanttisia vinkkejä parisuhteeseen, niin siinäkin ollaan oltu sillä saralla hyvin aktiivisia, että pienen patistelun jälkeen niitäkin rupesi ilmestymään. Että 21 miestä keittiössä komea keittokirja on tehty. Miten nuo ruuat sitten valittiin ja reseptit? Kyllä se tuli ihan sillä pohjalla, että ne mitä oli silloin sinä iltana sanottu, niin hyvin pitkälle sitten haluttiin pitää ne ruuat. Ja sitten kun sitä listaa katteli, niin kumminkin oli ahventa, lohta, possua, nautaa ja sitten jopa nautaa ja munuaista, niin ajateltiin, että eihän ole mitään syytä korjata sitä, kun ne oli kerran sanottu. Ja siinä kirjassa muutenkin oli niin kuin lähdetty siitä, että ne olisi niin kuin onnistuisi sellaiseltakin mieheltä, joka ei välttämättä osaa tehdä ruokaa, että on vaikeampiakin, mutta esimerkiksi mies, joka ei osaa tehdä ruokaa, niin voi aloittaa ruoasta numero 19, eli kostin sipuliräpylä. Eli mitä se on? Etäisesti räpylää muistuttava leipä koverretaan. Esimerkiksi Ranskan leipähän muistuttaa räpylää etäisesti. Sitten paistetaan sipulia ja makkaraa pannussa ja sitten laitetaan nämä kuumat ainekset sinne leivän sisään ja uuniin hetkeksi, niin siinähän on loistava iltapala raavaallekin miehelle, että mä uskon, että pitäisi onnistua jokaiselta mieheltä. Kuinka moni teistä sitten osasi kokata ennen tätä keittokirjaa? Aluksi tuntui siltä, että joillakin voisi olla vaikeuksia, mutta kyllä kun sinne keittiöön päästiin, niin kyllä siellä vaan löytyi sitten yllättäviä kykyjä, mutta kyllä muutamista huomasi, että ei siellä keittiössä hirveästi ole oltu muuta kuin syömässä ja hakemassa juomaa jääkaapista. Mistä tätä kirjaa voi ostaa? No nyt ainakin niin kuin ihan ensihätään, niin me myydään niitä tässä ihan itse ja sitten meidän kotisivuilta löytyy sitten paikka, josta voi niin kuin tilata, että niin, ja kirjan tuotto menee hyvän tekeväisyyteen. Kerropa hieman siitä. Joo, että hyvin aikaisessa vaiheessa jo päätettiin, että kirjasta niin osa tuotosta laitettaisiin hyvän tekeväisyyteen ja Ruukin kartanolle ostettaisiin tällainen nostotuoli, joka olisi kovasti tarpeellinen heille ja kuulemma heillä ei ole sellaista, että semmoinen olisi tarkoitus hankkia, että toivottavasti kirjoja saadaan myytyä siihen malliin, että se onnistuu. 21 miestä keittiössä keittokirja on julkaistu ja Brand the Flyers on tämän kirjan takana. Mika Keko, kerros nyt se sinun oma reseptisi tästä kirjasta. Koska harrastuksiin kuuluu aika vahvasti tuo Brittein saarten toiminta
jalkapalloinen ja elokuva ja musiikin mukaan, niin sehän tietysti tulee sieltä, eli englantilainen liha- ja munuaispiiras, eli steak and kidney pie.